Moikka kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Raskaus on edennyt jo viimeiseen kolmannekseen, niin mä ajattelin, että nyt voisi olla hyvä aika pitää taas tämmönen raskaus-update-video ja kertoa vähän kuulumisia. Ja mä ajattelin, että tässä vaiheessa voisi alkaa puhua jo synnytyksestä ja miten me siihen valmistaudutaan ja vähän meidän synnytystoiveista ja ehkä vähän muistellaan edellistä synnytystä. Nyt on siis viikko 29 ja tosiaan viimeinen kolmannes alkoi tuossa viikko sitten. Ja se tarkoittaa oikeastaan sitä, että vauvalla pitäisi olla kaikki elimet ja tämmöistä kehittynyt, mutta kasvaa nyt vaan kova vauhtia painoa. Vauva painaa nyt ehkä kilo ja jotain päälle, ehkä kilo 100 grammaa. Ainakin mulla on sellainen raskausäppi, niin sen mukaan. Raskaus on mennyt tosi hyvin edelleen. Mulla ei ole mitään kipuja eikä ongelmia niin kuin liikkumisen kanssa muuten. Ja se on ollut kyllä tosi kiva. Meilläkin täällä maalla on aika paljon kaikkia hommia, mitä pitää tehdä. Ja toki Juha pystyy tekemään paljon, et ei siinä, mutta sit mun mielestä on kiva, että voidaan yhdessä tehdä. Ettei Juhan tarvitse kaikkea yksin tehdä kaikkea fyysistä. Ja sitten toisaalta mä uskon, että niin kun kaikki liikunta ja muu, kun sen pystyy ylläpitämään raskauden aikana, niin se tekee ihan hyvää. Julia odottaessa, niin silloin kävin kuntosalilla tosi paljon. Ihan oikeastaan loppuun asti. Et se oli ollut semmoinen pitkäaikainen harrastus jo muutenkin, niin se oli helppo jatkaa raskauden aikana. Ja sitten kun silloinkaan ei ollut mitään vaivoja, niin musta tuntuu, että se vaan toi niinku apua siihen, että pysy hyvässä kunnossa sitten. Mutta täällä ei paljon kuntosalia tarvi, koska meillä on paljon kaikkea fyysistä hommaa ulkona ja sisällä, niin siinä tulee liikuntaahan tarpeeksi. Ei ole mitään huonoja oireita ollut muuta kuin kramppeja. Siis suonenvetoa, mulla on vasemman jalan pohkeessa välillä niin tosi kovin, mutta ei ole joka yö, ne siis yleensä tulee öisin, jos niitä tulee. Ja mä siis syön magnesiumia, niin sehän auttaa niihin jonkin verran. Mutta se on jotenkin, kun toi kohtuu ja kaikki painaa noita kaikkia suonia ja mitä lie, niin sille ei välttämättä sit aina voi mitään. Et sit vaan täytyy nostaa ylös ja vähän liikkua, et sille se on mennyt ohi sitten. Että mä oon aika paljon huolehtinut sitten muutenkin niin vitamiinien saannista ja veden juonnista ja muutenkin, että syö hyvin ja tälleen. Että vatsa on kasvanut aika hyvin. Vauva liikkuu tosi paljon. Joka päivä möyrii ihan hirveästi ja välillä on ihan niin tosi pitkiä aikoja, että liikkuu siellä ja potkii ja pyörii. Ja sehän naurattaa vielä katsoa, kun vatsa menee sillä velloa. Ja sitä aina Julia ja Juha tunnustelee paljon niitä vauvaliikkeitä. Juliankin mielestä on hauska tavallaan nyt jo. Hän pitää paljon kättä vatsalla ja juttelee vauvalle kaikkea laulaa. Ja se on hauska, miten hän nyt jo luo sitä suhdetta tulevaan pikkusiskoon ja odottaa kovasti. Siitä on kysytty, että mitä mieltä Julia on. Ja odottaako hän pikkusiskoa. Ja isosiskoksi ryhtymistä, niin odottaa tosi paljon. Me ollaan laitettu just, kun viimeksi ostettiin sen lipasto, niin laitettiin yhdessä vauvan vaatteita sinne. Ja Julia on kovin semmoinen avulias kaikkeen siihen liittyvässä. Ja hän niinku kovasti miettii kaikkia asioita, että miten sitten kun vauva on, niin mitä kaikkea voi tehdä ja hoitaa ja muuta. Että mä luulen, että hänestä tulee aika innokas isosisko. Meillä on aika hyvin hankittu kaiken näköistä vauvalle, lähinnä kyllä vaatteita, ja sitten se, minkä mä viimeksi esittelin, se korisänky. Meillä itse asiassa mä silloin jossain videossa mietin noita vaunujuttuja, ja meillä siis on sellaiset Britaxin matkarattaat, niin ne on siis ollut Julialla, kun me luovuttiin jossain vaiheessa yhdistelmävaunusta, kun Julia kasvoi, otettiin tilalle sellaiset matkarattaat, tai itse asiassa ne ei edes taida olla matkarattaat, vaan on vaan ihan perusrattaat. Siihen pystyy ostaa erikseen adapterit, ja sitten siis turvakaukalo menee niihin, tai se runkoon. Niin me ei sit oikeastaan tarvita varmaan runkoa ollenkaan. Siihen pystyy ostamaan myös tarvittaessa sen vauvan kopan. Et mä luulen, että me kuitenkin sama runko pidetään, ostaa vaan siellä niitä lisäosia. Ja sit mä vähän mietin, että kun on kuitenkin vähän huonot taas täällä maalla, ne on enemmän kaupunkirattaat ja sen takia just niinku kaukalon kanssa hyvät, koska me kun käydään sit välillä jossain ostoksilla tai kaupoissa tai muuta, niin se on tosi hyvä siellä. Ja sitten taas kaukalo menee siinä alkuun aika pitkään, että se on niin helppo nostaa autoa ja rattaisia tälle. Niin sitä tulee paljon käytettyä. Ehkä vähemmän sitten taas sellaista koppaa. Mä luulen, että tänne maalle me tullaan ehkä jostain bongaamaan ihan sitten jotkut, mä haluaisin semmoiset vanhat rattaat, semmoiset niinku retrot, mitkä vähän, missä olisi isot renkaat ja mitkä sopis vähän tämän ympäristöön ja muuta, niin semmoista, mitkä voisi olla pelkästään täällä meillä kotona käytössä. Et kun mekin ollaan sit kesällä paljon ulkona, niin se on sitten niitten kanssa ehkä helppo liikkua tuolla. Ja vauvan saa sitten nukkumaan ja vaikka kysyy jotain ötökkäverkkoja päälle ja muuta. Se on varmaan semmoinen, mitä vielä pitää hommaa. Ja sitten mä ajattelin, että meillä oli tosi kovas käytös sitteri viimeksi Julialla. Ostetaan sekin varmaan tällä kertaa kans, koska mä koin, että siitä oli paljon hyötyä, että sai kädet vapaaksi ja Julia onneksi viihtyi siinä. Kaikki vauvat ei viihdy. No toivotaan, että meidän tuleva vauvakin viihtyy sitterissä. Mitähän muuta? No jotain hoitoalustoja. Meillä ei ole mitään hoitopöytää vielä. Meillähän on tosi pieni vessa.
ja sinne ei kyllä mitään pöytää tule mahtumaan. Ja meillä on vähän vielä auki kaikki vesihommelit ja näet, miten ne tulee järkkäilemään ja tuleeko meille esimerkiksi, sit kun meillä vesi tulee sisälle, niin tuleeko meille joku suihkukaappi tonne vessaan, tulisi niinku sisäsuihku, niin sit sinne ei ainakaan mahdu mitään muuta, koska se on niin pieni. Niin sit meillä voisi ehkä olla joku hoitopöytä sitten jotenkin jossain muualla. Tai sitten me ostetaan vaan semmoinen pelkkä alusta ja sitten vaipanvaihdot ja pesut ja muut, niin hoidetaan sitten niin kuin sen päällä, milloin missäkin tasolla. Ei sitä välttämättä sitä pöytääkään tarvi. Sitten mikä oli hyvä mun mielestä viimeksi, niin oli semmoinen mukaan taiteltava hoitoalusta. Mulla oli ainakin hoitolaukussa siis semmoinen, mikä meni pieneen kasaan. Se oli hyvä sitten välin reissussa, kun piti vaihtaa vaippoja milloin missäkin, niin pystyi niin kuin ihan vaikka auton takakontissa tarvittaessa vaihtaa vaipat. Jos joku miettii, että millaisia vaippoja me tullaan käyttämään, koska nythän esimerkiksi on tosi in olla ekologinen ja käyttää esimerkiksi kestovaippoja. Mä luulen, että alkuun me käytetään, niin kuin Juulenkin kohdalla käytettiin ihan tavallisia kertakäyttövaippoja, koska sitä tavaraa tulee vauvalta niin paljon. Ja kun meillä nämä olosuhteet täällä on vähän erilaiset, niin sitten niin kuin kestovaippojen peseminen, niin se voi olla vähän too much ehkä näissä olosuhteissa alkuun. Tai voi olla, että sitten kun päästään siitä pahimmasta vaiheesta ohi, eli vähän harventuu se vaippojen vaihtokerta, niin sitten sitä kestovaippailuukin voisi kokeilla, koska se on kyllä ihan hyvä. Pitää vähän vielä tunnustella, että mikä on sitten niin kuin järkevää. Tulevasta synnytyksestä, niin mä oon itse asiassa kertonut aikaisemmasta synnytyksestä kauan aikaa sitten. Pieni tiivistys siitä, niin siis ihan sairaalassa synnytettiin ja mä silloin toivoin lääkkeetöntä synnytystä. Mä olin pitkään perehtynyt aiheeseen ja halunnut mahdollisimman luontaisesti jotenkin synnyttää. Se oli jotenkin mulle sellainen tärkeä juttu, jos se on mahdollista. Ja se oli onneksi mahdollista, ei ollut mitään komplikaatioita tai semmosia. Aika pitkään kesti se ponnistusvaihe ja muu, että mä en edes tarkkaan enää muista, pitäisi kaivaa varmaan synnytyskertomus jostain, että joku paikallispuudutus jossain ihan lopussa taidettiin laittaa ja sitten ilokaasua. Sitä mä vetelin siinä lopussa. Muuten sitten käytettiin tämmöisiä lääkkeettömiä kivunlievitystapoja, esimerkiksi TENS-laitetta, vettä, eli no ihan suihkussa, mutta sitten siellä sairaalassa oli ainakin siis allas, mitä sai käyttää sitten kivunlievitykseen, mutta silloin ei ainakaan siellä ollut vielä vesisynnytysmahdollisuutta, niin siitä piti sitten nousta pois jossain vaiheessa. Ja silloin mä synnytin ihan perusleffa-tyylillä, eli tää onko se nyt puolistuva asento vai mikä se on, mutta siis tämmöisen sängyn päällä ihan niinku selälleen ihan normaalisti, tai siis tälleen mikä mielletään normaaliksi synnytysasennoksi. Ja vasta jälkeenpäin mä sitten enemmän luin siitä, että se on melkeinpä kaikkein huonoin asento synnyttää, että se on jotenkin, lantio ei tarpeeksi pääse avautua siinä ja siinä just kaikki tämmöiset repeämät ja muut, niin on todennäköisempiä. Ja mullakin oli siinä vähän semmoista pientä vaikeutta siinä ponnistamisessa ja kaikessa. Ja mä luulen, että mä olisin välttynyt monelta asialta, jos olisi päässyt kokeilemaan paljon laajemmin parempia asentoja. Esimerkiksi on paljon kehuttu siis ihan pystyssä synnyttämistä, kun on synnyttänyt seisalteen ja sitten on synnytysjakkaroita ja kaikkea, että olisi ensinnäkin se, että olisi pystyasennossa ja sitten se, että niin lantio pääsisi niin liikkumaan vapaammin ja ole auki enemmän. Mä haluaisin ehkä tämmöisiä vähän panostaa tällä kertaa, mutta meillä olisi toiveessa siis vesisynnytys. Siellä sairaalassa, missä me synnytetään, niin siellä on vesisynnytysmahdollisuus. Se on tullut tuossa jokin aika sitten ja siinä on kätilöt on saanut sen koulutuksen. Ja se on semmoinen, mistä mä oon kuullut tosi paljon hyvää, lukenut pelkkää positiivista silloin, kun se on onnistunut. Se ei ihan kaikissa tapauksissa ole mahdollista. Jos on jotain just komplikaatioita tai jotakin tulee, niin sitten, tai jos on vaikka ennenaikainen synnytys ja mitähän kaikkea syytä, niin sitten se ei ole mahdollista. Mutta jos on, niin sitä mä haluaisin kyllä kokeilla ja toivon, että voin tosiaan synnyttää sinne veteen, koska siinä oli ollut, siinä pääsee kroppa liikkumaan hyvin ja se vesi kannattelee ja siinä pystyy vaihtamaan sitä asentoa paljon paremmin. Se toimii myös kivunlievityksenä se lämmin vesi ja sitten myös esimerkiksi repeämien niin kuin todennäköisyys niin oli paljon pienemmät kuin taas sitten vaikka just tämä puolistuva synnytysasento. Se olisi semmoinen toive ykkönen. Toiveet ei toteudu, mutta katsotaan. Mutta se, mikä on tietenkin tärkeintä synnytyksessä, oli se tyyli mikä hyvänsä, niin on mieli. Siinä on tosi tärkeää se, että rentoutuu hyvin, jotta oksitosiini pääsee virtaamaan ja kaikki hyvän olon hormonit, jotka edesauttaa sitä synnytystä ja muuta. Et jos siinä pelkää, jännittää tai stressaa jotain tai muuta, niin se sit hidastaa luultavasti sitä synnytystä ja kivut on kovemmat ja muuta.
se on semmoinen asia, mitä saa niin etukäteen treenata. Siihenkin löytyy kaikki harjoituksia, on hengitysharjoituksia ja tämmöisiä. Mutta edelleen just sitä mielen kanssa sellaista työskentelyä ja että miten suhtautuu niihin kivuliaisiin supistuksiin ja koko siihen synnytykseen. Niin sitä pitää treenaa etukäteen. Ja sitä mä silloin viimeksi treenasin justiinsa, että mulla ei ollut mitään synnytyspelkoa etukäteen, eikä niin jännittänyt se. Ja myös niin supistuksiin niin yritin sillä tosi positiivisesti suhtautua. Totta kai ne kivut oli loppuun kohta tosi kovia ja siinä vaiheessa alkoi mennä uskokin sitten se oma synnyttämiseen, mutta mahdollisimman pitkään, niin jos pystyy pitämään sen hyvän fiiliksen, niin se on tosi tärkeä. Ja nyt mä haluan vielä enemmän panostaa siihen ja sitten vielä niiden asentojen ja muiden kautta niin löytää niitä mukavampia asentoja just olla ja että se synnytys pääsi etenemään jotenkin vielä niin kuin kivemmin. Koska on lukenut myös sellaisista synnytyksistä, että se synnytys on oikeasti ollut tosi voimaannuttava, eikä edes niin kamala ja tuskallinen, mitä monesti annetaan kuva, vaan että se on oikeasti ollut osittain mukavakin kokemus, vaikka siinä on ollut sitten se varsinkin lopussa niin tosi kovakin kipu ja semmoinen, monella tulee vähän semmoinen epätoivokin siinä. Mut joo, ja mulla ei siis jäänyt aikaisemmassa synnytyksestä mitään traumoja tai mitään, vaikka se kipu oli tosi kova. Jotenkin se unohtuu siinä, kun vauvan saa syliin, ja mulle ei ole jäänyt siitä onneksi mitään semmoista negatiivista fiilistä. Ja päinvastoin mä odotan tätä tokaa synnytystä tosi innolla. Mun mielestä on vaan mielenkiintoista päästä kokeilemaan niin kuin taas vähän uusia juttuja ja yrittää tehdä tiettyjä asioita paremmin ja ehkä löytää just semmoinen vielä parempi synnytyskokemus, jos mahdollista. Juha tulee olemaan mukana synnytyksessä niin kuin viime kerrallakin. Hän oli tosi isossa merkityksessä silloin viimeksikin ja mä koin, että me yhdessä synnytettiin eikä sille, että mä vaan yksin pusersin ja että olisi ollut niin kuin mies jossain muualla tai peittänyt silmiä, että Juha oli koko ajan niin kuin läsnä ja piti kiinni ja silitti ja kannusti ja kaikkea, että sillä oli tosi iso merkitys ja sitten mikä mun mielestä on tärkeä siinä rentoutumisessa kaikessa, niin se meidän välinen semmoinen hyvä olon tunne ja huumori ja kaikki, niin sehän vaan lisää se rentoutumista ja hyvää oloa siinä niin kuin tilanteessa, että mä koen, että Juhalla on iso merkitys ihan vaan sillä, että hän on läsnä siinä tilanteessa. Mutta mä ajattelin vielä tutustua lisää siihen, että mitä eri juttuja niin kuin puoliso voi tehdä siinä, esimerkiksi kaikki hieronnat ja tämmöiset, niin nehän voi myös auttaa sitten lievittämään niitä kipuja ja vähän sitä niin rentouttamaan ja lieventää niitä jännitystiloja ja muuta. Synnytystä aina voi suunnitella, mutta harvemmin nyt mikään menee niin kuin on suunnitellut. Mutta tärkeää on ehkä se, että on niitä toiveita ja niistä puhuu kätilöille, mutta myös se, että varautuu siihen, että voi mitä vaan tapahtuu, kaikki on mahdollista, että varautuu myös niihin muihin juttuihin, mitkä ei välttämättä ole siinä toivelistalla. On sitten helpompi, että jos tulee jotakin semmoista siitä poikkeavaa, niin pystyy siinäkin pysyä rentona ja se valmistautuminen niin kuin monella tapaa. Nyt kun me ollaan jo kohta 2 kuukautta syöty tosi meille sopivasti, meidän kropalle terveellisesti, meistä on ainakin tuntunut siis tosi hyvältä ja energiseltä ja niin kun ollaan kumpikin vaan voitu paljon paremmin kuin ennen. Ja mä uskon, että me tullaan jatkamaan meidän ruokavalioa vielä pitkään, koska on niin hyvä fiilis. Ja mä toivon, että se auttaa myös jaksamaan synnytyksessä ja sit varsinkin sen synnytyksen jälkeen sitten, kun tulee sitä valvomista ja kaikkea, niin olisi vähän enemmän energiaa, mitä ehkä oli silloin ensimmäisen synnytyksen jälkeen, koska silloin ne ekat kuukaudet, muistan, että meillä kummallakin meni vähän sumussa, että se valvominen verottaa nyt joka tapauksessa, mutta vielä se sitten, kun söi vähän mitä sattui, niin kyllä se vaikuttaa tosi paljon, että toivottavasti pystytään pitämään tämä meidän terveellinen elämäntyyli nyt, koska se sitten auttaa, että me jaksetaan. Ja se, mikä on kiva, on se, että toukokuussa alkaa olla tosi niin kuin lämmintä ja kesä on siinä just aluillaan, niin se on tosi ihana vuoden aikaa. Muistan Juliakin kanssa, kun hän syntyi huhtikuussa, niin se oli mun mielestä just ihaninta, että oli jo niin lämmintä ja pystyy olemaan ulkona helpommin ja muuta, niin odotan kyllä innolla tulevaa kesää. Mutta joo, siinä on nyt tämänhetkisiä ajatuksia tästä raskaudesta ja tulevasta synnytyksestä. Laittakaa kysymyksiä tuonne kommentteihin, jos teillä tulee mieleen jotain, mitä mä en nyt muistanut tässä kertoa. Ja sitten jos siellä on muita synnyttäneitä naisia, niin mun mielestä olisi kiva kuulla kokemuksia. Esimerkiksi just vesisynnytyksestä, jos joku on kokenut sen, niin mitä tykkäs. Tai muutenkin erilaisista, niin kun ehkä noista synnytysasennoista ja kaikista lääkkeettömistä kivunlievitystavoista, niin olisi kiva kuulla vinkkejä. Ja toivottavasti piditte tästä videosta. Me nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!